No, mua on sanottu moneksi, mutta... Ehkä odotamme aamun. What? Täällä on kaikki niin ystävällisiä. This is holy ground, Outlander. You don't belong here. Hope he knows what he's doing. Move along. Yeah. Okay. One day. What? Sister, walk blessed. Did you hear the new orders from the Grand Master? This is holy ground, Outlander. You don't belong. Sound, but he's better than most of your men. I want him, and you will need to convince your true Chesser of it. Is that so? Very well, yeah, I will convince. You will hear from me. I hope so. Ei, tää on vaan tyynyvarasto. Ja sitten siellä oli joku juttu, mikä näytti epäilyttävästi portaalilta, mutta... Prophetess, good to see you. How do you feel? Okay. Oh, what? So little confidence in yourself. I knew se on just tuossa päälläni. If I had doubted your abilities, even to the slightest, I would have never spoken out for you. In any case, all that is left to do now is to recite the oath. Then we will finally deal with the more urgent matters. None of it, you'll see. The ceremony needs a little preparation, one day at least. Come back then. Even if it hurts to lose more time, the cleansing approaches, I can feel it. Just this night I had another of the dreams. People I knew, including you. But these people weren't themselves. There was something else. And it's samanlainen uni, minkä mä näin. They mocked us and said our struggle against the cycle was pointless. It was... psyykkausta. I believe that these... beings are connected to the cycle. They must be the ones who cause it. You did? That is interesting. Niin kuin tässähän on kaikki nämä, jotka näkee unia, on nähnyt samanlaisia unia. Maybe there is a connection between us. None. Maybe they are demons or magical entities of some kind. But they are different from everything I know. In any case, if they are indeed responsible for the cycle, they are our enemies. That's what matters for now. Come back tomorrow for the ceremony.
tuolla yläkerrassa. No siinähän se iso herra tuli eikä huutele vaan yläkerrasta. Yes. That depends on whom you ask. In chosen some writings ones. Of the Pyreans, we are referred to as chosen ones, but this is wrong. A better word would be chess figures with their own will. Whatever force causes the cycle also gave us powers and a task, yes, but fulfilling that task is our own responsibility. No. Well, that is something else we only know in broad strokes. It is my task to lead mankind in its battle against the cleansing, to rally our strengths, so to speak. Yours is to read the Echo and help us gain the knowledge we need for victory. How exactly you're going to do that is something we still have to find out. Aika tyyni tyyppi puhuu maailmanlopusta. But there are hints. We will see. Good question. In their writing, the Pyreans say it has existed for aeons. Since this world exists, since the Sea of Eventualities exists, so too then does the cycle. It seems to be a part of existence, so to speak. Hmm. The Pyreans didn't, and neither did the dozen civilizations that came before them. That is what we know. Hieno homma. As for what happened before that, our knowledge about the past is limited. All that matters for now is that the cycle threatens us, and that we have to stop it. Walk blessed. Joo. Päivä pitää odotella. Kunhan tässä well met. Jonkinlaista aikarajaa. My dame. Whew. There you are. Okay. Here. A letter for you. What? Oh. That's very generous of you. Thank you. Safe travels and may his light guide you. Mysterious letter. My fair lady. Ah, Jesperi. Jesperi lähetti kutsun. Tää on tää toisen mahdollisen. Tai tämän ensimmäisen niin kuin kompanionin, mikä mä löysin. Tai itse asiassa Jesper on ensimmäinen, tämä on toinen. Niin tämä on vaan ihan käsittämättömän vaikea tämän tehtävä. Tää oli hauska tämä nainen, tai mielenkiintoinen tausta tällä naisella, mikä me tavattiin tuossa tehtävällä. An outlander. What are you doing in this part of the city? Shouldn't you be, I don't know, somewhere else? An outlander. Keltainen. What are you doing in this part of the city? Shouldn't you be, I don't know, somewhere else? Let's hope he knows what he's. My Dame Deluna, and I fell for it. Well, seems the Grandmaster is crazy for you, so who am yes. I to question his judgment? This is wholly grand, Outlander. You do not belong here. Mm-hmm. Eli vartiotorni. Niin jo, tätä
Täytyy hakea tuo palkkio. Tuon karavaanin voisi käydä etsimässä siis saman tien. Ja Jasperi pitää nähdä illalla, eli... Tähän oli periaatteessa lisäosassa tuli niin tää kauppakillan tehtävät, eli laajennettiin niin kuin sitten julkaisun jälkeen vielä tätä modia niin tehtävillä. Well met. Lovely day, isn't it? Malthus blessings. Madame? Yes? Hmm? Is it important? Yes? Yes? Madame? Well, if you believe the farmers, the red madness gets worse and worse. There have been reportings of possessed people walking through the woods and attacking anything that moves. My dame? Okei, se on nyt tuossa vieressä korttelissa. Walk blessed. Walk blessed, madame. Huh? Can I help you? You're a foreigner, aren't you? I wish I'd have crossed the Red Sea. Ja se oli tässä taululla se palkkio. Ei ollut kyllä hirveästi. Okei, tuo on melkoinen sarjamurhaaja. Sehän tuo voisi olla. Barak Quarters.
eli nobles tai parakki. Parakki osastolla. They have not only defiled the grandeur of the merciful Golden Queen herself, but also that of the... War on Nerum. War on Kille. Mm-hmm. Madness. The fuck is wrong with this world? Watch yourself. The streets aren't safe this time of the day. The päivä. What? Keep walking. Some people just don't know their place in the world. What? Did you say something? No, I'm perfectly fine. This is a grave. I'm kneeling in front of it. I couldn't be better. I'm sorry. You didn't deserve that. I don't know whether I'm coming or going. My sister, Gadea. She... I don't know if you've heard about it. Siinä samassa. But there was this... tapahtumassa. Incident in the temple. The Red Madness. And you've heard about it. My sister... She was a novice, just as I am. And she... You know, she met this boy. He was only of the manufacturer's path, and neither our parents nor the Holy Order would have approved. She wanted to leave the city with him. Travel the lands, just like in the bard songs. I called her a fool. I told her that it was our path to serve the Order, and that leaving here would be a sin. 3 days later, it happened. She sat in the first row in Euro. You know. You say it as if it were far-fetched. But it is my fault. Without me, she would be with that boy in Dunville. Building a new life. It is my fault she was in the lecture that day. No matter how I twist and turn it. This is how it is. Easy for you to say. Anyway, I should go back to the temple. Thank you for your words. Walk blessed. Uncle. Tämä on löydetty. Wild mages in the temple. Grandmaster Aranthiel is an unusual as his reputation suggests. Hear my words, O path-abiding people of this holy city. My dam. A miracle has happened. A miracle that must have been. Huh? Can I help you?
No mennään satamaan sitten. Se on se yksi tyyppi, mikä pitäisi saada kiinni tuolta alamaailmasta, mutta... An outlander. Isn't this nice? Satama-alue. Se on joku pistetty killumaan sinne. Ei oikein pääse tästä saattaa olla tuota installaatiota osa se riukkuva tyyppi. Ahoy. Ahoy. Yes? In a bed. Sorry. Tämmönen paikka. Madame? Ei muuta kuin sutena sitten synkmetsää. Winrootia saisi löytää kyllä lisää. Se käyttää räjähtäviä nuolia seuraavan kerran metsästyksessä. Mun pelaamisen katsominen on vähän semmonen, että mä menen siksakkia täällä näin. Ja rapu oli tyhjä.
Näitä löytyy kyllä joka paikasta, mutta ei se mitään. Niitä on ainakin silleen pistetty, saanut pistää, kun ne nostaa, jokainen niistä vaan nostaa yhden kilon tuota kantokykyä, niin on saatu pistää niinku ihan rauhassa. Oh, Quicksilveria. Cave at the King's Bay. Ah, poisonet. Pitäisi tiputella näitä pois. Okei, tota mä en mun edes kannattanut tehdä. No joo. Kun on tää näin tää maaginen kilpi, niin pystyy vähän paremmin hiippailemaan. Okei, siinähän se on. Tuo oli kuollut. Molemmat on kuolleet. Thank you.
Oliko mulla yhtä? On mulla vähän pisteitä siis. Olisi kyllä aika kiva, että sneakisti voi. Se on aika kova. Sitä voisi ainakin kokeilla. Tämä näin joo. Mulla se sormus sormessa, mikä antoi. On. Ja 25% helpompia. En ole entropisti, vaan elementalisti. Maaginen kirves. Tätä dualcastia vois itse asiassa kokeilla jossain vaiheessa. Johonkin vain. Okei. Vaikka tohon noin. Okei, sen vie kaikki manat, mutta saa ainakin niinku heitettyä loitsua kunnolla. Okay,
tää oli aika pieni tämmönen. Pieni luolasto tähän näin väliin, niin. Eikös? Joo. Näitä alkupään luolastoja. Me ollaan itse asiassa edelleenkin ekassa kappaleessa tässä pelin pääjuonessa, että nyt oli kolme kappaletta muistaakseni. Tai jotain sinne päin. No nyt lähtee iso. Okei, se tappu kerralla. Kaksi kolmasosaa manasta lähti. Imposing Crab King. Vai mitä se nyt olikaan? Okei. Ja nyt ollaan Lirissä sitten, kun ei oo. Joo, kyllä tää taitaa se polku olla. Ei ihmekään, että karavaani ei päässyt tänne, kun täällä on elementaaleja. Eikö ne pala? No, okei, niitä tulee lisää. Ruokaa, koska heikottaa. Kaukaa. Eikö tää on joku tämmönen? Mikähän tää edes on? Old King Watch.
Niin on luultavasti... Saattaa se olla se karavaani. Toisaalta bandiitit on voinut ottaa sen niinku... valtaansa. Magic flow, a rope, shadow stitch. Täytyy ihan outoa tavaraa. Joo, mä oon säästellyt noita loitsukääriä, millä mä voin availla ni ovia. Magic flow rope. No se on käytännössä sama kuin tämä. Paitsi että pikkasen parempi. Tää on taas periaatteessa sama kuin Jeron. Jero tekee enemmän vahinkoa, mutta toi absorboi enemmän teri... Ei. Vähemmän näköjään. Tai jännää, että siinä on hirveä kasa elementaaleja. Miten jos me hoidettais ne mahdollisimman epäreilulla taktiikalla? Elementaali. Miksi mä... Ei muuta kuin lisää sientä nassuun. Mä en taas löydä täältä yhtään mitään.
nyt se lähti tulemaan se magia takaisin. Ketä on tuhottu? Tuo näyttää niin rituaalipaikalta kuin ole ja voi. Ouch. Joo, mä kuolin. Joo, ei oikein kannata noitten kanssa mennä reiluun tappeluun. Olet vaan tässä kohdassa. Painoin tallennusta. Ei, 1 kilo pitäisi heittää pois. Ja toi taisi tulla viimeksi niin kuin mun niskaan, että... Ja tää magia taitaa olla ihan ok tässä pelissä. Paljon sitä kuumetta on. 23%. No ton kanssa kyllä selviää. Miksei Skyrimissä ollut tuota levitointia, niin varmaan sen takia, että se olisi vähän niinku rikkonut peli. Edelliset pelit oli sen verran paljon ollut rikki, niin ei haluttu enää sitä ottaa, sitä riskiä. Ammuin niinku 3 tulinuolta ohi.
Niin. Aika meneekin muuten tässä aika nopeasti tätä pelatessa. Huomasin just, että täytyy ruveta valmistautumaan muihin juttuihin. Kurim, Alex! Brash. Jaha. Mullahan oli näkymättömyys näissä. Ja se ampui just. Ei auttanut hirveästi näkymättömyys. Mulla on aika kevyt tää panssarini. Täytyy mennä kyllä lähitaisteluun. Katos. Mites sille kolmannelle kävi, sekin saattoi lähteä. Eli aavikon väkeen ryöstänyt saaliin. Tappanut kaikki. Ne ovat kaikki villimaageja. Kiva. Pomo ei ole varmaan kyllä tästä mielissään millään tavalla.